Ja Nettimaa on ollut käytössä jo hetken aikaa, Niin ainakin on. viikon, ja tänään Netta pelaa videota. pelaa videota. Sorry, fail. Ja missä se sitten, että Omat mä voin tuvi- katsoa sen sitten mulle, että... Eli se ei ole omattu Vildylle. Tai siis omattu Vildylle ja Netalle. Ja kaikille muille katsojille. Niin. Sitten täällä niin kuin mä vasta oon aloittanut tän, että täällä voi olla tämmösiä lagijuttuja, niin kuin täällä on tämmösiä pieniä arkkuja, minne saa pistää mitä tahansa. Niin ja siellä on sitten alkukamat. Mutta meepäs näyttämään alkupaikka. Palataan kohta, kun olemme alkupaikassa. No niin, nyt Okei, nyt me ollaan... Joo, me ollaan. alkupaikassa. Eli tuonne päin, missä on kyllittejä. Seuraa vaikka näitä pinkkejäkin juttuja. Niin, ja sitten tää on niinku vielä jaksaa. Tota rakennusta ei saisi tuolla sitten nähdä vielä. Ja toi kana oli ylimääräinen. Ja vielä. Sitten tuolla talvimaassa näkyy kyltti. Nyt. Ja mä en ole vielä muistanut pistää tänne ei näitä kaikkia asetusjuttuja. Miksi sä avasit ovet? Siksi. Mä en ole muistanut pistää niinku... Sun pitää tehdä tänne omat... Siis sun pitää niinku tehdä vaan tänne oma talo. Joo, ja aluksi, jos täällä on vain yksi, niin Koska tässä on tää aloituspaikka. niin, mistä niin kuin voi sitten käydä arkusta ottamaan kamoja ja sitten paistaa ruokaa ja sitten craftata noita hakkuja ja kaikkea. Niin Tässä mun